Tervetuloa Timantit podcastiin. Mun nimi on Miran Juma ja tänään mulla on vieraana erittäin inspiroiva muutosvalmentaja Musse Mammadov. Jos sä haluat päästä eroon tällaisista rajoittavista ajatusmalleista, jotka on ehkä muodostunut jo lapsuudessa, ja löytää sellainen oma sisäinen voima ja itsevarmuus, niin tässä jaksossa sä saat siihen todella paljon työkaluja. Joten lähdetään suoraan jakson pariin. Musse Mammadov, tervetuloa Timantit podcastiin. Kiitos kutsusta. Kiva, kun pääsit tänne. Ihan ensimmäiseksi mä haluan kysyä sulta, kun sä teet tällaisia niin kuin coachaushommia, sä autat ihmisiä saavuttamaan heidän niin kuin menestymään, autat heitä heidän elämän niin kuin valinnoissa tai sellaisissa niin kuin vaikeissa tilanteissa, että ne voi päästä seuraavalle tasolle. Mistä tämä motivaatio sulla lähti alun perin? Mistä tämä sun tarina alkoi? Kiitos. Tätä ei vielä kukaan kysynyt, mutta varmaan itsellä lähti siitä, että joskus nuorempana, kun muutti Suomeen, äsken puhuttiinkin siitä, ehkä olisin kaipannut jonkun, joka tekisi tätä samaa mulle. Silleen niin kuin tsemppaisi, motivoisi, vähän näyttäisi suuntaa, vähän silleen niin kuin tavallaan yrittäisi ymmärtää, mistä niin kuin itse tuun ja mitkä ajatukset, et ei pelkästään niin kuin judge tavallaan siitä, mitä näkyy pinnalle, vaan niin kuin ymmärtäisi syvempi minä. Niin kuin, että niin kuin siitä lähti se ajatus niin kuin auttaa, motivoidaan ja näyttää niin kuin tavallaan, mihin ihminen itse pystyy. Ja sitten matkan varrella sitä on niin kuin kaikenlaista kokeiltu ja nyt ehkä päätynyt sellaiseen muutosvalmennushommiin ja Path to Greatness-seminaareihin just kaikki ton matkan kautta päästy. Kyllä. Ja sä oot tullut Suomeen Azerbaidžanista. Kyllä. Ja vähän niin kuin vanhempana, 16-vuotiaana, sanotko? Joo. Et se on varmaan, kun muuttaa Suomeen ton ikäisenä, niin siinä on aika paljon kestää, että niin kuin ymmärtää millaista täällä on, ja kun siinä on niin kuin kasvanut heti pienestä asti. Joo, niin kuin aika hyvin sanoit, että 16-vuotiaana sä oot jo se on nuori mies jo siinä vaiheessa, sulla on niin kuin kerkenyt niin kuin muodostuu tietynlainen elämän näkemys siinä vaiheessa, ja kun sitten niin kuin sä astut semmoiseen lähtökohtaan, mikä on täysin erilainen, niin kuin sulla on aika paljon niin kuin itsensä etsiskelyä ja niin kuin yrittää ymmärtää, niin kuin, okei, mitä nytten, koska niin kuin, kuten monet varmaan niin kuin tietää, kun jokaisessa maassa omat tavat ja omat niin kuin käyttäytymismallit, omat ajattelumallit, ja kun täysin heittäydy uuteen paikkaan, niin se vaatii tosi paljon niin kuin energiaa, vaatii tosi paljon semmoisen itsensä tutkimista päästäkseen niin kuin next level. Joo. Oliko sulla itsellä silloin niin nuorempana joku mentorihahmo, joka auttoi sua pääsemään? Niin kuka oli sellaisia hahmoja sulle? Se on aika hyvä. Tämä on hyvä. Mä sanoisin ihan nuori, kun mä olin vielä tosi skidi. Mulla oli Sylvester Stallone oli mulle se niin kuin sanotaan isähahmona, koska mun faija lähti, kun mä olin 7, niin kuin mä usein niin kuin monessa tilanteessa aina miettinyt, että niin mitä Syltti tekisi tässä tilanteessa. Tiedän, että kun kaikki sen leffat, tämä Rocky, Rambo, tällaiset, kun se oli niin semmoinen, siellä oli principle, sillä oli value, sillä oli uskomuksen niin kuin justice-meininki, että niin kuin ihan pienenä ehkä oli se. Mutta sitten niin kuin myöhemmin tuli semmoisia kuin esimerkiksi rahaan liittyviä mentoreita, jotain niin kuin itsensä etsimiseen niin kuin liittyviä mentoreita. Kaikki tietenkin nuo kirjat, Rich Dad, Poor Dad -tyyppisiä kirjoja, missä sä syvemmin pääset ymmärtämään, että kaikki on mahdollista. Mutta niin kuin se tuli monen vuoden päästä käytännössä itselleni semmoinen niin kuin mentoreiden etsintä. Niin kuin. Ja sitten mentoreitahan voi hakea niin kuin lukemalla, seuraamalla vaikka somessa tai näkemällä in person, että niitä matkan varrella tulee aika monta semmoista niin kuin seurattua ihmistä ja luettua kirjaa, niin ehkä siitä se oli mun mentorit, sanotaan näin. Kyllä, siis totta kai sen ei tarvitse olla joku aina, ketä sä näet, ihan niin kuin face to face kirjaa, just mitä mainitsit varmaan podcastit ja tällaiset, niin kuin, että sä pääset niiden niin kuin ajatusmaailmaan. Kyllä. Samalle niin kuin aallon pituudelle, ihan vaan seuraamalla heitä. Kyllä. Ja sä päädyt tähän niin kuin nyt muutosvalmennukseen. Kyllä. Sulla on tällaisia niin kuin oliko se Path to Greatness? Kyllä, Path to Greatness. Milloin teillä on seuraava, ihan vaan katsojalle, milloin on seuraava Path to Greatness? Seuraava on ensi kuun 25. päivä. Okei. Ja siihen tulossa muitakin puhujia, että nyt rakennetaan semmoista oikeasta valuable niin kuin seminaareja ihmisille, että ensi kuussa. Alright, ja tämä podcast on tehty 18.10.2023, että niille, jotka kuuntelevat tämän myöhemmin joskus.
Mitä siellä käsitellään? Miksi jonkun kannattaa tulla tähän Path to Greatness-seminaariin? Millaista ihmistä te odotatte sinne, vai voiko sinne tulla kuka vaan? Tuo on aika loistava, koska yleensä ajatellaan, että jotta hankkii vaikka valmentajan, muutosvalmentajan tai menee seminaariin, pitäisi olla jotain vialla, että se menisit siihen, että nyt niin kuin on niin pohjalle, että pitäisi niin kuin mennä ja etsiä sitä niin kuin vastausta tai motivaatiota jostain muualta. Mutta periaatteessa siihen pääsee tulemaan kuka vaan, joka haluaa niin kuin, tiedätkö, cherry on the top siinä niin kuin arkielämässä, haluaa parempaa vaikka suhdetta kumppanin kanssa, haluaa vaikka sellaista duunia, mistä se nauttii, haluaa semmoista niin kuin menestystä jossain osa-alueessa omassa elämässä. Että ei sen tarvitse olla mitenkään niin kuin epäonnistunut tapaus tai onnistunut tapaus, vaan sen pitäisi olla sellainen henkilö, joka haluaa enemmän, haluaa olla astetta paremmin kuin missä se on tällä hetkellä. Ja mitä siellä käsitellään? No se päivä rakentuu, se koko päivän rakenne on siitä, että meidän tärkein tehtävä on näyttää jokaisen osallistujan oma sisäinen henkinen voima ja varmuuden tilasta toimiminen. Mitä se varmuuden tila tarkoittaa? Tuleeko sulle mieleen esimerkiksi joku semmoinen tapahtuma, kun sulla ei ole mitään väliä, niin kuin mitä ympärillä tapahtuu, ja sä tiennyt, että niin, okei, nyt tämä on mun arvojen mukaan, ja mä toimin just silleen, miten mun kuuluisi toimia, ja siinä ei mitään muuta vaihtoehtoa mulle, kuin olla just tässä paikassa, tässä tilassa, ja toimia tällaisesta tunnetilasta käsin. On tullut eri tilanteissa, joo. Ja se tunnetila, sitä tarvitaan päätöksentekoon. Me tarvitaan usein, kun mietitään päätöksentekoa mistä tahansa osa-alueessa elämässä. Siinä mä just postasin Instagraminkin, että siinä inner voice, meidän sisäinen ääni, se voi olla niin kuin inner beast, tai voiko täällä kirjoilla vähän? Voi. Ja inner beast tai inner bitch. Okay. Mä kutsun sitä niin molemmat B-llä alkavia kaunis sanoja, koska ja beastillä mä en tarkoita mitään niin kuin semmoista kauhua, vaan semmoinen beast, mä tarkoitan semmoinen energy, semmoinen fire energy. Ja kun mä haluan tehdä päätöstä, tosi usein meidän toi inner bitch alkaa puhua. Se löytää niin paljon excuses, minkä takia sun ei tarvi tehdä tiettyä asiaa, sun ei tarvi hakea uutta työpaikkaa, sun ei tarvi, tiedätkö, aloittaa uutta lajia, sun ei tarvi vaikka muuttaa pois maasta. Se löytää tosi paljon excuses. Ja se löytää meidän toi sanotaan negatiivinen sisäinen ääni, se tekee sen takia, koska se haluaa puolustaa meitä. Mutta se ei välttämättä aina toimi in our favor. Niin siellä valmennuksessa annetaan ihmisille mahdollisuus tehdä niitä päätöksiä, mitä ne on pitkään vaikka miettinyt varmuuden tilasta. Siinä tilassa, kun sä niin tunnet, että sä et voi epäonnistua. Siinä tilassa, kun sä tiedät, että kaikki mitä sä laitat, niin kuin sun energia, sun voimaa siihen päätökseen, se voi epäonnistua jossain määrin, mutta jos sä muutat sitä ja lähestyt eri kantilta, sä tulet onnistuu siinä. Ja sitten siitä varmuuden tilasta osallistujille rakennetaan tavoitteet. Koska useinhan niin nyt kuulee vaikka uuden vuoden aattona, että oot sä tehnyt tavoitteita seuraavalle vuodelle. Monet sanot jo, en mä ole tehnyt, kun niistä vaan pettyy enemmän, kun tiedät sä, että tulee hyvä fiilis. Mutta se on sen takia, koska muutama kerta on tehty sitä, niin kuin jotain goals uudella vuodella, sitten you didn't follow up sen kanssa, sulla lopahti into siihen, sä unohdit, sitten seuraavana vuonna avaat sen lapun ja katsot, okei, tässä oli tällaisia tavoitteita ja mä en ole tehnyt asian eteen mitään. Että sellaista ei tulisi, niin varmuuden tilasta tehdään tavoitteita, asettaa askeleita sen saavuttamiseen ja sitten saadaan sitä motivaatiota ja sisäisen äänen niin kuin tavallaan laittaa sun puolelle jatkossakin. Vau, kuulostaa tosi tärkeältä hommalta. Ja toi sisäinen varmuus, mikä se sana oli? Varmuuden tilasta toimiminen. Varmuuden tila, niin. Sieltä toimiminen. Se on vähän voimasta, että sulla on perällä sellaisen voima, joka puskee sua. Merkitys, että se homma on tärkeää sulle. Kyllä. Koska mä huomaan, että jos mä teen jotain hommaa, joka ei ole niin merkityksellistä, niin mä prokrastinoin tosi paljon. Mä oon mä teen sen myöhemmin, mä teen sen parin päivän päästä, vaikka se olisi helppo juttu. Mutta sitten jos on motivaatio tehdä, esimerkiksi vaikka tämä podcast, niin on valmistaudun niin paljon ajoissa ja mä venan sitä innoissani, että milloin se seuraava tulee. Ja sitten mä veikkaan, että ihmisillä on pelkosin taustalla, että jos ne ei uskalla mennä sitä merkityksellisyyttä kohti ehkä, koska just se, että ne pelkää, että ne epäonnistuu. Miten tätä pelkoa voi vähentää? Miten sä voit ihmiselle, sulla on myöskin tämä NLP-tausta, Neuro-Linguistic Programming. Kyllä. Miten tällaista pelkoa voi vähentää, kun ihmiset kuitenkin pelkää taloudellisesti, ne pelkää, että ne ei löydä parempaa työpaikkaa,
tai ne menettää ihmisiä, tai niin kuin, miten sä voit motivoida ihmistä, jolla on tämä pelko? Tämä on tosi hyvä sen takia, koska pelkohan syntyy siitä, että mä annan yhden esimerkin. Tämä ehkä ei suoranaisesti vastaus on kysymykseen, mutta mä annan esimerkin niin kuin vaikka epäonnistumisen pelosta tai mistä ne tollaiset asiat syntyy. Kerran olin salilta, menin ulos. Se oli kesäiltapäivä, nätti päivä. Ja sitten siellä pihalla seisoi 3 miestä. Oli varmaan jotain päällä 30. Ja yhden niiden miesten lapsista, yksi tyttölapsi, se juoksi yhden lokin perässä, yritti saada sen lokin kiinni. Se juoksi siellä, niin se faija huutaa sille, että hei, älä juoksi sen lokin perässä ja tuu saamaan sen kiinni. Se lapsi katsoi sen faijaa, kääntyi ja jatkoi niin kuin juoksemasta sen perässä, lokin perässä. Uudestaan se faija huutaa, että hei, älä juoksi sen perässä, että sä et saa sen kiinni. Sitten se lapsi hetkeksi pysähtyi, mutta jatkoi. Sitten se kaatui, rupesi itkeä. Niin sitten se faija nauraa, tulee lähellä ja naurattaen sanoi sille lapsi, se on varmaan 3-vuotias lapsi, sanoi sille, että isihän sanoi sulle, että älä juokse sen lokin perässä, että koskaan tuu saamaan sen kiinni. Että kannattaa uskoa isää. Okei, lapsi on 3-vuotias. Vaikka kuinka paljon sä rakastat sun lasta ja kuinka paljon sä haluat sillä hyvä olon tunnetta, kun siellä lapsi, 3-vuotias pikkulapsi, joka ei vielä tajua maailmasta mitään, se yrittää saavuttaa jotain. Sitten se epäonnistuu. Sitten sun päällä sun oma isä nauraa sulle ja sanoo sulle, että faijahan oli oikeassa, kannattaa kuunnella faijaa. Niin että saman tien faijan omat epäonnistumiset, se faijan omat niin kuin näkemys maailmasta siirtyy lapselle, koska kun lapsi yrittää jotain jatkossa, isä sanoo, että sä et tule onnistua, niin pitäisi uskoa isällä, koska nyt tämä lapsi assosioi niin kuin epäonnistumisen, fyysisen kivun siihen, että faija, jos mä olisin kuunnellut isää, niin mulle ei olisi sattunut, mulle ei olisi, niin mä olisi epäonnistunut, eikö niin? Eli tämä 3-vuotias lapsi, niin kuin, kuten mä sanoin, vanhemmat rakastaa niitä lapsia ja niin poispäin, mutta tämmöinen pieni asia voi vaikuttaa sen lapsen tulevaisuudessa hankkimista omaa niin kuin suuruutta, jos sä haluat kokeilla jotain, mutta taustalla on edelleen se lokki, vaikka se ei muistaisi sitä lokkia, vaikka se ei muistaisi mitä sattui silloin, mutta se on alitajunnassa. Niin mä sanoin sen isälle tasan tarkkaan näitä sanoja, mä sanoin, että ihmiset on metsästänyt villiä eläimiä iät ja ajat, back in the days, tiedätkö? Villieläimiä, Cybertooth, jotain mammuttia ja tollasia. Siis haluatko sanoa mulle, että tämä lapsi ei koskaan saa lokin kiinni? Jo, yksi asia on, se on liian pieni ja se tällä hetkellä ei saa kiinni, mutta mä sanoin, jos sen lapsen, mä olin kuin 4-5 vuotta, mulla on ritsa kädessä. Mä olisin saanut sen lokin, tiedätkö, like fucking, tiedätkö, right away. Mä sanoin, että toi lapsi, sillä voi olla ritsa kädessä, sillä voi olla fucking shotgun kädessä, se saa sen lokin ja kiinni. se voi löytää työkaluja ja se voi miettiä. löytää työkaluja nimenomaan, mutta siinä hetkessä, kun sä sanot lapselle, että sä et onnistu, kannattaa kuunnella isää, että saman tien sä aiheutat sille niin kuin 3-vuotiaasta eteenpäin alitajunnasta joku switch, että aina kun mä yritän nyt jotain, mä epäonnistun, koska isähän sanoi, ja tollainen meininki. Niin jos me halutaan niin kuin käytännössä muuttaa meidän pelko, muuttaa meidän niin kuin epäonnistumisen pelko, meidän tarvii niin kuin aloittaa from this point forward. Mä näen niin kuin elämään ylipäätään sen niin kuin meidän aikajanan. Mä näen sen, no mä sanon niin kuin Google Mapsina vähän niin kuin, mutta mä yritän selittää sillä, mä en tiedä välittyykö sitä podcastin avulla, mutta jos sä katsot niin kuin aikajanassa taaksepäin, sä näet yhden pitkän tien, mitä sä oot kävellyt tähän pisteeseen asti. Siellä on sun epäonnistumiset, siellä on sun onnistumiset, siellä on kaikki sun muistot menneisyydestä, siellä on kaikki ihmiset, ketä sä oot tuntenut, nähnyt, tiedätkö. Eli se on yksi tie. Kaikki päätökset, mitä sä oot tehnyt, ne johtaa yhden pitkän tien kautta tähän pisteeseen. There's no question about that, koska heti kun sä otat jonkun askeleen ja sä päätät jotain, sä et voi enää ottaa askeleen takaisin aikajanassa, koska aikahan kuluu eteenpäin. Eikö niin? Mutta tästä hetkestä eteenpäin, kun sä katot, sulla on pelkästään mahdollisuuksia. Sä voit päättää avata podcastin, sä voit päättää laittaa kiinni tämän podcastin, sä voit päättää jatkaa koulun, sä voit päättää lopettaa koulun, sä voit päättää mennä töihin tiettyyn paikkaan. Eli tästä hetkestä eteenpäin sulla on pelkästään mahdollisuuksia. Eli se, mihin sä voit vaikuttaa, ei ole enää menneisyys. Se, mihin sä voit vaikuttaa, on tulevaisuus. Eikö niin? Koska tästä point eteenpäin on meidän päätökset. Taaksepäin kaikki, mikä tapahtunut, sieltä me saadaan työkaluja. Koska se samalla tavalla kuin meillä epäonnistumisia menneisyydessä, meillä on onnistumisia. Meillä on asioita, mikä todistaa meille, että meissä on se voimavara tehdä oikeanlaisia päätöksiä tulevaisuudessa.
Meillä on kokemuksia menneisyydessä, joka kertoo meille, että meillä on tila rakkaudelle, rohkeudelle, onnellisuudelle, meillä on tila kasvaa. Ne on työkalut menneisyydestä, mutta päätökset, muutokset tehdään tulevaisuudesta käsiin. Näin ollen, niin jos henkilöllä on vaikka semmoinen sanoit pelko tai epävarmuus jonkun päätöksen tekemisen ja sen haluaa muuttaa, meidän pitäisi nähdä, mikä seuraamukset tällä päätöksellä on tulevaisuudessa. Eli käytännössä, niin jos sä katsot niin vähän future, katsot vaikka vuoden päähän, jos sä teet päätökset tällä hetkellä, X tai Y, niin mihin ne johtaa sua? Ja se päätös vuoden päästä, tekeekö se sua enemmän onnellisemmaksi kuin surullisemmaksi päätöksen tekemisessä? Ehkä tuossa tapauksessa, jos on pelko tai epäröinti, pitäisi katsoa, mihin se vaikuttaa myöhemmin niin kuin edessäsi, jos tämä vastaa kysymykseen. Siis tämä oli tosi hyvä kuvaus, ja mun mielestä toi Lokki-tarina resonoi mulla tosi vahvasti, koska mä väittäisin myöskin, että faija tietenkin rakastaa omaa lasta. Sen tehtävä ei ole niin kuin, mä haluan, että mun lapsi epäonnistuu tulevaisuudessa. Kyllä. Se on sellainen, niin kuin, ei, että iskä koittaa käyttää sellaista vähän niin kuin auktoriteettiroolia, että ei sä et saa, miksi sä turhaan meet jahtautua Lokki, me teemme jotain muuta. Mutta sitten toisaalta ideaalitilannehan olisi se, että antaa se juosta. Se itse huomaa, että se tarvii toisen työkalun, että se voi saada ton Lokin kiinni, ja huomaa, että se ei toiminut. Se käytti sen oma ajatus, oma usko itteensä, ja kun se epäonnistui, se oli omalla päätöksellä. Ei, että faija sanoo, faijahan sanoi sulle, mulla on ihan vaan pikaesimerkki itseltä omalta lapsuudesta, mitä mun faija ei tarkoittanut pahalla, mutta se aika usein, kun mä asuttiin kerrostalossa, niin se aika usein sanoi, että puhukaa hiljempaa, älkää puhuko kovaa. Se ei halunnut, että naapurit häiriintyy meistä. Niin tämän jälkeen niin kuin nuoruudesta, että kun faija sanoi, että hei, puhukaa hiljempaa, niin mulla on aina ollut ongelmia aikuisuudessakin puhua kovempaa, koska kuten me tiedetään itsevarmuudessa ja karismassa, ääni on tosi tärkeä tekijä. Kyllä. Niin se on ollut mulle niin kuin tosi iso fokus korjata sitä ja niin kuin parantaa sitä äänen käyttöä esimerkiksi. Kyllä. Mun tekee mieli myöskin kysyä sulta, että kun sä teet näitä, niin kuin, ehkä menee vähän ehkä eri aihe, mutta siis tämä Path to Greatness myös, mutta miten sä oot kehittynyt puhujana, että kun siellä on monta ihmistä sun valmennuksessa siellä, mikä on tehnyt susta paremman puhujan nyt tästä puheaiheesta aasinsiltana? Puhujana, puhujana. Mä yritän nähdä niin kuin kaikki, mitä me koetaan elämässä. Mä yritän ylipäätään hyvä tai huono asia, aina löytää siitä positiivisen asian. Jopa esimerkiksi, jos sulla on esimerkiksi joku taloudellinen niin kuin sellainen ongelma, että jossain hommaa menee paljon rahaa ja tolleen, niin sä voit oppia siitä, miten ensi kerta ei olisi sellainen tilanne uudestaan. Niin mä mainitsin, että mä noin 12 vuotta toimin niin järjestyksen valvojana. Ja muistan alussa se oli yhtä helvettiä. Mä aloitin, kun mä olin 18 ja mä en puhunut suomea ollenkaan. Ja mä oon ollut sellaisissa mestoissa, missä ehkä olisi ihan hyvä, että osaisi suomea puhua, sanotaan näin niin kuin kiltisti. Niin siellä oli niin paljon niin kuin tilanteita, missä olisi pitänyt niin kuin osata ja olisi pitänyt niin kommunikoida, että ongelmanratkaisua ja tollaista. Ja mä niin vähän harjaantuin, sanotaan, asiaa. Mä mietin koko ajan, okei, nämä on järjestyksenvalvojan hommia, mä oon täällä töissä, mitä mä voin kehittää itteeni. Mä en osannut suomea, mä sanoin, mä vaan niin väkisin alan puhua ihmisille suomea. Vaikka ne ei ymmärtää mua, vaikka mikä tilanne, vaikka ongelmatilanne, tosi helppo alkaa puhua englantia, Suomessa kaikki ymmärtää sitä. Kyllä. Mutta mä vaan väkisin alkoin puhua ihmisille niin suomea. Ja sitten mä ymmärsin, että järjestyksenvalvojan hommissa, kun sä oot niin jonon päässä, tiedätkö, jos sulla on niin jenki odottamassa, kaikki haluaa sisälle ja kaikki haluaa pitää hauskaa, ja sä oot se kusipää, joka ei päästä jengiä sisään, sä oot jonon päässä, ja kaikki niin vaan haluaa sinne, niin miten entertain ihmisiä, että niin niillä olisi mukava odottaa siellä. Niin mä aloin niin heittää niin tosi paljon vitsiä ihmisten kanssa jonossa, mä aloin niin niiden kanssa keskustelemaan, aloin niiden kanssa niin heittää vitsiä. Vaikka kuinka, mä koko ajan ajatellut, että mä oon niin introvertti, mä en osaa niin sosiaalisissa tilanteissa puhua, mutta sitten niin jossain vaiheessa mä olisin, että mulla on niin satojen ihmisten jonot tossa, tiedätkö? Mä puhun niin kaikkien kanssa. Sitten niin sen avulla mä rupesin vaan silleen, että okei, siinä on jotain, minkä takia monta vuotta ovella baareissa mulla ei koskaan ollut ongelmia. Mulla ei ollut mitään niin semmoisia
väkivaltatilanteita, koska mä osaan aina keskustella ihmisten kanssa ja luoda niiden kanssa rapport niin kuin siinä sisään tulleessa, että kun ne tuli sinne yökerhoon, ne osas niin kuin arvostaa mua, ne osas kuunnella mua, ne osas, niin kuin, että meistä tuli kavereita niitä instantly. Ja ehkä niin kuin noi skills, kaikki niin kuin pienet skills niin kuin menneisyydestä, jos haluaa mistä tahansa kehittää, esimerkiksi puhujana tai vetää seminaareja, niin kun mä katsoin niin omaa niin aikajanaa menneisyydessä, mä yritin etsiä, että niin mistä mä voi kerää skillsia, että mikä todistaa mulle sitä, että mä osaan tätä hommaa, missä on proof siitä, että mä osaan niin kommunikoida ihmisten kanssa, luoda yhteys ihmisten kanssa. Ja ehkä siinä oli niin iso semmoinen tekijä, mikä niin todisti mulle, että mä osaan niin kommunikoida ihmisten kanssa. Ja niin ehkä vaan niin sitten kokeilemalla. Kyllä niitä moments tulee aina, että you freeze, tiedätkö, mutta miten pääset siitä niin ulos. Ja just se, että niin kuin, kun mä mietin, mä oon tuossa tähän podcastiin, mulla ei vähän niin epäselvä esimerkiksi mitkä tarkat aiheet on, mistä me puhutaan, mutta mä osaan niin visualisoida, okei, kohta mä istun tämän herrasmiehen kanssa alas, mä aloitan puhua siitä. No mistä mä aloitan puhua? Omassa mielessä, kun käyt läpi sitä asiaa, tavallaan taas tulevaisuudesta käsiin, sä pelaat sen ennen kuin se on tapahtunut, niin sä oot vähän niin kuin valmis tilanteisiin. Sä oot valmis siihen, että kun sä meet niin kuin seminaari, siellä niin kuin 10-50 ihminen niin kuin tuijottamassa sua, ja sulla pitäisi olla niin kuin skills ja resurssit ottaa haltuun tilaa. Ehkä nämä olisi mun omat semmoiset vinkit itselleni tai muille ehkä. Ja yleisö aika nopeasti toi Jim Rohn, tiedätkö Jim Rohnin? Se sanoi aika usein, että yleisö, niin kun, no se käytti 10 000 henkilöä, sanoi, että 10 000 henkilöä voi kääntyä sua vastaan aika nopeasti, jos sä et tee sun työtä oikein, tai jos sä et huomaa, miten ne niin kun reagoi ja miten. Tuo oli tosi mielenkiintoinen toi baari, niin kun, että sä olit siellä portsarina ja sä kehitit sun sosiaalisia taitoja samalla. Oliko se sellainen niin kun, aktiivinen päätös? Mä aion kehittää mun sosiaalisia taitoja, vai kehittyykö siinä automaattisesti siinä työaikana? Joo, no se oli aktiivinen päätös. Että mä aina etsin jotain, niin missä voi kehittyä. Koska mä oon sitä ajattelin, jos mä oon täällä kuitenkin niin illat pitkin täällä olemassa, niin mä voin might as well oppiikin jotain. Ja jos sä et niin consciously tee päätöstä, että sä haluat kehittyä jossain asiassa, niin sun mieli alkaa käyttäytyä sen mukaan, mitä sä oot syöttänyt niin koko elämässä. Että niin jos sulla ei ollut semmoisia ajatuksia alusta asti, niin se alkaa vetää sut niin toiseen suuntaan, mikä sulle helpoiten tehdä. Ja itsellä oli se niin kuin conscious päätös. Ja myöskin sitä, että mä muistan, kuka oli se kirjan kirjoittaja? Siinä Wolf of Wall Street, kenestä puhutaan siellä? Mikä se on? Jordan Belfort. Jordan Belfort. Mä luin sen kirjan, ja sitten siellä oli niin kuin erilaisia tekniikoita niin kuin myyntiä varten. Ja mä muistan, mä luin sen kirjan, mä olin niin innoissaan niistä tekniikoista. Mä aloin niin kuin käyttää niitä ovella. Mä vaan odotin niin kuin jotain tilanteita, missä niin kuin mä voisin käyttää jotain tiettyjä niin kuin mirroring techniques, tiedätkö, tollasia. Ja sitten ne toimii. Ja sitten mulla tuli tässä tosi kiva, että mä sain niin kuunneltua kuin äänikirja. Sitten mä vaan odotin, että mä tulen viikolla, mä pääsen testaamaan sen ihmisiin siellä. Niin sillä tavalla itsellä oli niin kuin kehityskaari sitä kautta myös. Et ei pelkästään, että mä oon duunissa, vaan siinä voi myöskin kehittyä. Wow. Ja mä osaan kuvitella, että tämä myöskin auttoi sinua ihan henkilökohtaisessa elämässä sen jälkeen. Eli tekemään kavereita, ehkä romanttisissa suhteissa. Ja tällaisissa se auttaa ihan varmasti, mä uskoisin. Kyllä. Mulla se oli myynti. Mä tein myyntityötä pari kesää. Ja mä muistan, kun oli niin kuin noin pari viikkoa mennyt, niin mä olin vaan rennompi. Tiedätkö, ennen mä jännitän aika paljon, tiedätkö, pitää puhua jonkunkaan. Mä olin rennompi ja mä olisin, mikä tää on? Mistä on tullut? Mutta sitten totta kai ne kaikki toistot. Näin. Kun sä haluat tehdä rahaa, sä haluat myydä ja sun pitää approachaa, sun pitää puhua. Ihmiset niin kun, rejectaa sut aika usein. Sitten sen jälkeen sä oot silleen, okei, ei tää ole niin paha. Ei tää ole niin paha. Kyllä mä tässä niin kun pystyn kehittämään itteni pikkuhiljaa. Yksi kysymys, mikä mua kiinnostaa kysyä, on se, että jos on joku nuori, sanotaan vaikka, että 18-25-vuotias, minkä ikinä sä oot muuten? 33. 32. 32? Okei. Mä oon varmasti, että sä oot kuitenkin vanhempi kuin ne, elikkä, koska sä voit antaa kuitenkin mentorointi heille. Jos joku 18-25-vuotias on niin kuin oikeasti täysin hukassa elämässä, ja silloin on tosi huonot tavat, pelaa videopelejä koko päivän, ylipainoinen, ei lue kirjoja, mitkä olisi sellaiset ekat pienimmät movit, mitä sä voi alkaa tehdä, että sen niin kuin elämä vähän menee parempaan suuntaan, ja sä voi löytää vähän niin kuin suuntaa siihen. Mitä sen niin kuin sun mielestä sellainen päällispuolinen vinkki? Totta kai sä et tunne sitä henkilöä, mutta... Joo.
Tämä on tosi hyvä kysymys, tämä on tosi diippi kysymys, koska ei kaikki ole valmiita muutokseen. Sä voit esimerkkinä netissähän on täynnä informaatiota, että miten sä teet miljoonaa, miten sä pääset täydelliseen kuntoon, sixpackiin ja kaikki. Informaatio is out there. Ehkä vähän liikaakin. Ehkä vähän liikaakin, mutta niitä käyttäjiä on hyvin vähän ihmisiä. Että niinku, jengi haluaa, mutta sitten kun se tulee niinku tilanne take action, jengi ei tee sitä. Ja tuossa tapauksessa mä sanon näin, että motivaatio tehdä muutoksen tulee silloin, kun sulla on tarpeeksi kipua taustalla. Eli siinä vaiheessa, kun sä oot nuori mies, sä huomaatkin, että jos sua ei potkittu himasta vielä esimerkkinä, tämä voi olla vähän raffia esimerkki, mutta jos ei potkittu himasta, jos sulle sallitaan sitä niin kuin habitat, missä sä oot tosi comfortable, koska meidän mielihän haluaa meille, että meidän ei tarvitsisi liikkua ollenkaan. Meidän ei tarvitse pressaa ollenkaan. Sen takia meillä on niin kuin habit, sen takia me pestään aina hampaat samalla tavalla, sen takia kun me kokataan, me aina laitetaan vaikka lihat ensin tai sipulit ensin, koska mieli haluaa helpottaa meille kaikki, että meidän ei tarvitse oppia uusia asioita. Ja kun sä oot jossain tilaisuudessa, jossa joudut miettimään uusia asioita, joudut niinku keskittyä ja puhua, sä et tehnyt mitään fyysistä, mutta sä oot ihan wiped out tired, koska sun mieli on toiminut koko päivän. Niin siinä tilanteessa, jos sä oot tosi epäterveellisessä kunnossa, sä oot semmoisessa tilassa, niinku, mikä kaikki tiedät, että in the long run ei vie sut mihinkään, mutta niin kauan kun sulla ei ole semmoista motivaattori, ja tässä tapauksessa tarpeeksi kipua, että sille, että ja kipua mä tarkoitan sille, että esimerkiksi jos olet niin epäterveelle, sille alkaa niin kuin vaikka lääkärin käyntejä, sä et voi enää liikkua, sä huomaat, että you get rejected by people enemmän. Jos sille ei ole sellaista motivaattoria, se on niin kuin hyvin vaikea lähteä myöskin tekemään muutosta. Että from the place of comfort, siitä on niin kuin tosi vaikea lähteä. Mutta jos on motivaatio muuttaa elämää, jos on motivaatio saavuttaa enemmän ja sä et tiedä mistä aloittaa, että sulla on jo se kipu taustalla, niin semmoinen esimerkiksi yksi harjoitus on, mä käytän seminaarissa sitä semmoinen elämänpyörä-niminen. Siellä on muistaakseni 6 vai 7 niin kuin sektoria. Ja siinä on niin kuin financial sector, se on fyysinen sektori, että niin kuin sun fyysinen keho, sun relationships, sun tunne, eli mistä tunnesta sä oot niin kuin joka päivä, oot sä niin kuin masentunut, oot sä onnellinen, niin kuin sun tunnetila päivittäin. Sitten sun ura, sitten finances, jos sä et ole vielä työelämässä, niin mitä sä haluaisit. Se on tosi tärkeää, että mitä sä haluaisit tehdä. Ja ongelmahan nykyään on se, että me ei keritään tarpeeksi testata asioita, että me löydetään meidän omaa juttua. Me ollaan 16-vuotiaita, meidän pitäisi päättää, miten me halutaan opiskella. Koska 16-vuotiaana, jos sun äiti tekee X-duuni, isä tekee Z-duuni, nämä on 2 asiaa, mitä sä tiedät. Oikein maksimissaan sun kavereiden vanhemmat tiedät, miten ne tekee. Ja jos siinä ei ole semmoista sua innostava ammatti, niin se on tosi vaikea päättää, niin kuin mitä sä haluat opiskella. Niin 16-vuotiaista teet päätöksiä, mikä tulee vaikuttaa myöhemmin. Näin on career, ja niin kuin, sitä pitäisi miettiä. Sitten finance, tällaisia sektoreita. Ja sitten siinä tutkitaan, että missä sä haluaisit olla. Jos vaikka 1–10 sanotaan askeleita, sitä tutkitaan, niin 10 on se sun goal. Että mä haluan tienata esimerkiksi 100 000 vuodessa. Mä haluan, että mä olisin niin kuin hyvässä fyysisessä kunnossa terveellinen, mä pääsin juoksemaan vaikka maratonin, se on sun 10. Sitten sä katsot, että relationships, mä haluan, että mulla olisi sellainen ystäväporukka, kenenkään mä viikonloput voi viedä niin kuin yhdessä aikaa, ja mulla olisi tyttöystävä, ja mä haluan tuntea itteen onnelliseksi joka päivä, tai tolla. No on sun 10. Ja sit sä merkaat siihen tämänhetkinen tilanne. Pystyt sä juoksemaan maratoni? Ei, no paljon sä pystyt juoksemaan? No 3 kilsaa. Sitten sä niinku laitat asteikossa siihen, että missä sä oot tällä hetkellä. Sitä on vaikea nyt äsken tällainen niinku selittää, mutta sitten kun sitä niinku tekee sen harjoituksen, se itse asiassa löytyy netistäkin, Life Circle nimellä, Life Circle. Mun mielestä joku semmoinen, niin sä pääset näkemään, missä kohta you're lacking kaikista eniten. Sä pääset näkemään, että mikä on se kaikista niinku eniten sun huomio tarvittavat asiat. Että onko se niinku sillä hetkellä, okei, sun terveys on sen verran huono, että sä et voi sosiaalisoitua vaikka kavereiden kanssa, sä et voi mennä ulos niiden kanssa, tai jos sun kaverit pelaa padeli, sä et pääse mukaan sinne kentällä, koska sä oot tosi romukunnossa, niin okei, toi on sun tavoite. Nyt sun pitäisi alkaa parantaa sun terveyttä. Sitten sä huomaat, kun sun terveys paranee, sun relationship sun ystävien kanssa paranee. Sitten sä huomaat, kun relationship ystävien kanssa paranee, siellä tulee vaikka tapaat tytön tai pojan, niin sun tunnemaailma alkaa muuttua. Sä oot enemmän onnellinen, rakastettu.
Sitten sä tunnetkin, okei, kun sulla on niin nämä asiat kunnossa, jonkun kaverin kautta saatkin vaikka työpaikan, sun niin financial statement alkaa muuttua. Että niin siinä kohtaa, kun sä näet, mikä osa-alue sun elämässä kaipaa eniten duuni, ja sä alat korjaa sitä, niin hyvin nopeasti alkaa huomaa, että se alkaa vaikuttamaan niin muihin osa-alueisiin. Wow. Että ehkä semmoinen harjoitus olisi kaikista tärkein, koska usein niin me keskitytään tosi shallow hommaan. Et jos joku kysyy, että vaikka mitä sä haluaisit muuttaa, tekemättä sitä harjoitusta, joku voi sanoa, että no mulla ei ole rahaa, sen takia mä en pysty tekemään asioita mun kavereiden kanssa. Mutta se fakta voi olla se, että sä esimerkiksi olet niin huonossa kunnossa, että sä et vaan halua vaikka nolla ittees menemällä niiden kanssa ulos, että se ei ole rahasta kiinni vielä. Ja se, että sulla ei ole raha, voi olla kiinni siitä, että sä oot niin koko ajan niin kuin masentuneessa tilassa, että sä et voi vaikka hakea uutta työpaikkaa, sä et voi niin kuin tehdä enemmän tunteja, sä et voi hakea toista duunia. Mä oon tehnyt niin kuin esimerkiksi nuorena, mulla on yöllä, olin ovella, aamulla menin, niin kuin, mä olin rakennusalan työjohtajana, aloitin 21-vuotiaana, niin mä olin niin kuin 40-50 tuntia viikossa työjohtajana, ja mä teen 3 yötä niin kuin viikossa ovella sille, että sunnuntai- ja keskiviikon yön jälkeen mä en edes päästä nukkumaan. Se ei ole terveellistä, mä tiedän, mutta niin kuin mulla oli goal silloin, ja mä saavutin sitä goal. Mutta se, että niin, ei se kaikki tarvitse olla helppo, tiedätkö, jos on goal ja vision, sitä pitäisi vaan niin kuin puskea loppuun asti. Ja ehkä niin kuin sektoreita katsoa. Se olisi varmaan sille nuorella herrasmiehellä tai daamilla se tärkein asia, tiedä mikä kohta tarvitsee eniten push sillä hetkellä. Jep. Kaikki, musta toi elämän pyörä, niin kaikki ne osat vaikuttaa aika merkittävästi kaikkiin osapuoliin. Just näin. Että niin kun sulla voi olla tosi hyvä terveys, mutta sitten sulla voi olla taloudellisesti mennä huonosti, jolloin sä et ole onnellinen. Sulla on koko ajan sellainen pieni stressi, että miten mä pärjään, miten mä voin tehdä tota. Toi, mitä sanoit, että sä olet niinku töissä 40 tuntia niinku rakennusmestarina, ja sitten sä teit myöskin pari iltaa niinku ovella. Kolmesti. Mikä sut motivoi noin kovaa tehdä töitä silloin? Aika nuorena. Oliko se, että sä oot tullut Suomeen ja sä haluat rakentaa, koska jos sä menet sanoa perus 21-vuotiaalle, ei mene tekee 2 työtä. Ja se 2 työtä, mä en edes tee yhtä työtä vielä, ja mä oon pelaamassa tietokonetta, you know? Kyllä. Mistä se motivaatio tuli silloin? No, mä varmaan voin monen ulkomaalaistaustaisen puolesta sanoa, että kun sä huomaat, että sulla on mahdollisuus tehdä, koska monellahan maassa niin tämä maailma on tällä hetkellä ihan freaking crazy, mikä nyt tapahtuu, ja tällaista tilannetta mun mielestä on viimeistä 40-50 vuotta niin tosi monessa ulkomaalaisissa niin alueissa, että sieltä kun tulee niin semmoisen paikkaan, kun sulla on mahdollisuus rakentaa niin jotain itsestään. Esimerkiksi mulla oli, vähän anna mennä vaan. Taivun toisen suuntaan, mutta 16-vuotiaana mä muistan, mä oon tasan 1 kerta pyytänyt rahaa Suomessa mun vanhemmilta. Tasan 1 kerta. Minkä ikäinen sä olit? Mä olin 16 ja mä olin, mun tyttöistä varmaan katsoi tämän podcastin, mutta mä kerron silti. Mä olin viemässä yhtä Tuija-nimistä, Tuija oli sen nimistä tyttö. Jäit kiinni. Joo. Tuija-nimistä tyttöä niin ulos, mulla ei ollut rahaa, mä olin 16-vuotias, niin mä pyysin niin 20 € vanhemmilta. Se oli ainut kerta niin kuin nyt 16 € vuoteen, mitä mä oon pyytänyt rahaa vanhemmilta. Mutta silloin mä muistan se hetki, kun mä sain se 20 mun käteen, mua nolotti niin hirveästi, mä olin 16. Ja tiedätkö, mä en pystynyt tuhlaamaan niitä rahoja, tiedätkö? Mä laitan Tuijalle viestiä, että sori, mä en pysty tulemaan, mua treenit tai jotain, niin toi 20 jäi mulla tosi pitkä aikaa. Tietenkin mä tuhlasin jossain vaiheessa. Mä muistan, että mua niin nolotti niin paljon, että mä niin pyysin rahaa vanhemmilta, ne on tehnyt duunia, ja ne tienaasti, ja 20, niin kuin hyvässä duunissa maksaa 20 € tuntipalkkaa, niin se mitä sä käteen saat. Et monet ammatit Suomessa, sä et saa sitä 20 käteen niin kuin verojen jälkeen. Se on niin kuin sillä iso raha, jos miettii. Niin mä muistan se hetki, kun mä ei vitsi, että tää ei ole cool. Mä muistan, se oli se hetki, kun mä mietin, että okei, mun pitäisi tehdä omaa rahaa ja olla niin kuin sustaining mun own finances, vaikka mä olin jo nuori silloin. Ja sitten sen jälkeen never again, mä 16-vuotiaana löysin jotain postijakeluhommia, ja sitten sen jälkeen just olin täytän 18 niihin ovihommiin, ja sitten sen jälkeen lähti tämän niin duunin tekoon, mutta muistan, se oli se faktori itselleni, että mä haluan niin kuin, tiedätkö, tehdä itse enemmän. Ja ehkä myös silloin 16-vuotiaana, kun mä tulin Suomeen, mä muistan, silloin oli semmoinen mentaliteetti, niin kuin vaikka ulkomaalais niin kuin communities, missä mä olin. Se voi olla, että ei ole kaikki community sillä, mutta se niin kuin kouluympäristö, missä mä olin kouluissa, niin ne oli tosi semmoisia
pessimistisiä, sanotaan näin, työn löytämiseen. Ulkomaalaiset. Joo, koulun löytämiseen. No, kun mä olin ulkomaalaistausta koulussa. Niin ja missä päin sä kasvoit? Mikä alue Suomessa? Se oli Vantaalla. Vantaalla. Mikä koulu? Mä viittin sanoa nyt. Mutta joo, että se community oli vähän semmoinen, että kaikkien piti tulla, tiedätkö, mutta ei viittitty tehdä asian eteen mitään. Se oli se juttu. Mutta mä oon ollut aina niin kuin kasvatettu sellaisena, niin kuin itseesikin, että pitäisi opiskella, pitäisi tehdä duuni, pitäisi itse saavuttaa, ei saa olla niin kuin burden muille, tiedätkö. Ja sitten siitä lähtien mulla oli vaan semmoinen, mä muistan, mä silloin mietin, että okei, mitkä asiat I'm lacking niin kuin as a young man. Okei, mulla ei ole rahaa, voiko mä asialla tehdä jotain, ja mä voin hankkia jotain postiduuni, okei. Terveys, se on, niin kuin mulla on ollut aina, tiedätkö, se goal, niin kuin olla terve. Treenata, ei vaan sen takia, että olisi niin kuin lihaksi, ja se näyttäisi hyvältä, mutta sen takia, että kun mä oon 70, 80, mä voin niin kuin haikkaa, mä voin matkustaa, mä oon terve, mä ei tarvitse rullatuolissa istua. Totta kai. Et everything can happen, mutta goal pitäisi olla semmoinen, ei tämän hetkenä mä näytän hyvältä, vaan se, että mä 70, kun mulla on sikana raha, että se ei mene niin kuin vaan siihen hengitysletkun ostamiseen, vaan siihen, että mä voin niin oikeasti nauttia siitä. Ja silloin mä tein semmoisen kartan, niin mitä kaikkia I'm lacking. Mä en osannut suomen kieltä. Ja mä haluaisin opetella ruotsin kieltä. Ja mä haluaisin opiskella, mä haluaisin ammatin, mä haluaisin oman bisneksen. Tiedätkö? Sitten mä olisin, okei, tää on ihan sikana asia, mitä tarvii tehdä. Ja mä muistan tosi monen vuoteen, että ei ollut mitään tyttöystäviä, ei ollut mitään tollasta. Vaan kun aloitti tarpeeksi ajoissa sitä oman kartan luomista, mitä tarvii saavuttaa, niin sitten se vaan lähti siitä, että niin kuin se goals käytännössä. Wow. Mä en enää tiedä, vastaisiko mun kysymykseen. Sä vastasit tosi hyvin. Kyllä toi on niin kuin, totta kai motivoiva. Ja yksi juttu, mikä mulle tuli tuosta mieleen, on se, että kun Suomessa kasvaa, niin ajattelee, että maailma on niin täynnä mahdollisuuksia. Ja totta kai voi käydä töissä ja voi mennä opiskelemaan ja töitä on tarjolla ja kaikki on hyvin. Mutta just niin kuin ulkomaalaisena, mä oon itse tullut 6-vuotiaana Suomeen, mutta mä oon matkustanut takaisin kotimaahan ja moniin maihin on matkustanut. Muun muassa myös Intiassa, jossa on, niin kuin, köyhyys on tosi suurta. Ja musta tuntuu, että me Suomessa tai niin kuin ne niin kuin suomalaiset ja ne, jotka on asunut pitkään Suomessa, minä mukaan lukien, ei ymmärrä, miten paljon mahdollisuuksia täällä on oikeasti niin kuin nuorelle ja työssä käyvälle. Ja ihmiset niin kuin ottaa riskin, missä ne voi kuolla, että ne pääsee tällaiseen maahan. Suomeen, Amerikkaan, eri maihin, missä on niin kuin paljon mahdollisuuksia. Ne on varmiita riskeilemään niiden oman elämän. Kyllä. Sen takia yleensä ne tekee paljon kovempaa töitä myös niin kuin näissä maissa, mihin ne tulee. Esimerkiksi voit huomata vaikka, että ulkomaalaiset tekee paljon niin kuin parturi-bisnestä täällä, ne tekee paljon tällaisia, pistää siivousfirmoja pystyyn ja tällaista, niin kuin ne oikeasti tekee kovaa niin kuin hommia. Kaikki maasta, mistä ne on niin kuin tullutkin. Kyllä. Mä haluaisin tietää lisää tuosta NLP, Neuro-Linguistic Program, jos haluat jakaa siitä vähän, että miten se toimii, mikä se hyöty on siinä. Neurolingvistinen ohjelmointi. Mä nyt en halua loukkaa nyt mitään niin tollaisia psykologia ja tollaisia, niin kuin, mä tiedän paljon tyyppejä, jotka tekee hienoa duunia, mutta itse ehkä käytän NLPtä esimerkiksi omissa valmennuksissa sille suora ongelmanratkaisuun. Koska mä koen, että tai NLP on rakentunut siitä, että kaikki meidän experiences menneisyydessä linkattuna tunteisiin, ne luo niin kuin meidän tavalla tunnetila. Esimerkiksi jos meitä pelottaa pimeys, todennäköisesti menneisyydessä jotain tapahtuu pimeässä, ja se jää nyt syvälle meidän sisään, nyt aikuisena 30-vuotiaana esimerkiksi pelkään niin kuin pimeätä. Niin siinä on tapahtunut jotain, ja joka kerta kun mä oon niin kuin pimeässä tilassa, niin voi jännittää. Ja meidän goal siinä hetkellä on vaikka päästä eroon siitä ahdistuksesta, päästä eroon siitä pelosta pimeästä. Niin? Ja NLPn avulla me voidaan niin kuin laittaa eri compartments, niin kuin jokainen niin kuin meidän informaatio, mikä tuohon liittyvä on. Se on esimerkiksi pimeys, se on tunne, pelon tunne ja ahdistus, ja se on niin kuin menneissä tapahtunut kokemus, mikä niin kuin linkkautuu ja ankuroitunut siihen niin kuin pimeyden. Tavallaan NLP on semmoinen, että missä me päästään tekemään muutoksia in your subconscious, sieltä mistä kaikki päätökset tulee. Koska näin kun me jutellaan, sä keskityt valoon, sä keskityt muuhun, sä keskityt, onko sulla lasissa vettä, ja siellä on tosi paljon asioita, mihin sä keskityt, mutta NLPn avulla me päästään niin kuin ihmisen in his subconscious tekemään niin kuin muutoksia ja tekemään niin kuin repetition, koska miten syntyy esimerkiksi neuronien välinen niin kuin se yhteys, enemmän sä
niin kuin toistat jotain tiettyä asiaa, niin se neuronien välinen yhteys se vahvistuu. Eli tavallaan sun mielessä se thread, se vahvistuu. Ja NLPn avulla me voidaan tehdä joku muutos sun tapaan tai käyttäytymismalleihin, sun uskomusjärjestelmään, ja sitten pelata sun mielessä niin monta kertaa, että se yhteys on niin vahva, että tulee automaattisesti myöhemmin. Se ajatusmalli. Ja ajatusmalli. Liittyen siihen tiettyyn juttuun. Ihan niin kuin helppo esimerkki. Joo. Sanotaan joku harjaa hampaita päivittäin, niin sitten hammaslääkäri sanoi, että hei, sun pitäisi vielä vetää lankalla sitä. Joo, se selittää sulle, minkä takia sun pitäisi vetää sitä, että sun hampaat olisi terveellisiä. Mutta kun sun tapa on se, että sä tuut niin kuin kylppäriin, laitat veden päälle, otat harjan käteen, peset hampaita. Heti kun se pesty, peset harjan, peset suun, laitat veden kiinni ja lähdet ulos siitä niin kuin kylppäristä. Ja sun jää se lankaaminen pois, koska se sun tapa on ollut niin kuin vaikka 20 vuotta vaan pestä hampaita eikä lankaa sitä. Niin jos me halutaan vaikka integroida sitä hampaiden lankaamiseen niin kuin sun habit, meidän pitää sun mielessä, in your subconscious, niin kuin katso ensinnäkin, missä järjestyksessä lankaat sun hampaita, ja sitten toistaa sitä niin monta kertaa sun mielessä. Sä toistat sen niin monta kertaa, 1 kerta, 2 kertaa, 20 kertaa, 30 kertaa, että seuraavan kerran, kun sä menet fyysisesti kylppäriin, se on jo ajautunut sun mieleen. Tästä eteenpäin mun hampaiden pesurutiinin kuuluu lankan käyttö. Että se oli helposti niin kuin semmoinen helppo esimerkki. Kyllä. Ja se sama pätee, vaikka jos meillä on vaikka kokemuksia, että me ollaan erottu poikaystävästä, tyttöystävästä ja meidän ahdistaa vaikka tietty asia, jos me halutaan muuttaa sitä, meidän pitäisi muuttaa se meidän tulevaisuudessa, että miltä se näyttäisi meidän niin kuin unelmatapaus siihen asiaan liittyvä. Ja pelaa sen sun mielessä niin monta kertaa, että siitä tulee automaatti, että seuraavan kerran, kun se samanlainen tilanne tapahtuu, se ei ahdista sua enää. Wow. Eli vähän niin kuin ajatustapojakin myös, että miten sä ajattelet asioista. Toi lankaus oli vähän niin kuin sellainen fyysinen esimerkki. Sitä, mitä se representtaa. Kyllä. Subconsciously. Kyllä, että se on, mä vähän tarkoitin se sille, että se vähän niin kuin pätee vähän kaikkiin. Että jos me halutaan lisätä jotain tai poistaa jotain meidän käyttäytymisestä, meidän uskomuksista, meidän behavior, niin kyllä. Lisäykset ja poistot voi tehdä niin kuin mielessä ensin, ennen kuin sä lähdet niin kuin toteuttaa sen in real life. Tosi hyvä esimerkki, toi kyllä avasi tosi hyvin. Mä oon vaan kuullut pieniä pätkiä tuosta NLPstä. Mitkä on sulla tällaisia tärkeitä aamurutiineja, niin kuin sellaisia niin kuin, tiedätkö, habits, jotka saa sun päivän hyvälle alulle? Sama, me tänään puhuttiin aikaisemmin niin kuin ennen podcastin laittamista päälle, että sä käyt kylmässä avannossa, tai siis avannossa, ennen kuin sä käyt salilla joka päivä. Kyllä. Ja mä olettaisin, että totta kai terveyssyistä ja fiilis ja beast ja inner beast ja kaikki tällaiset, mutta siis mitkä on sulla sellaisia tosi niin kuin tärkeitä habitseja aamulla, jotka auttaa sua tosi paljon? Ihan ensimmäinen on se kylmä suihku nykyään. Okay. Se 5-6 minuuttia kylmä suihku. Ennen kahvia? Siis ennen mitään. Kun heräät, niin kuin, se on se first thing you do. Okay. Se on niin kuin kylmä suihku. Se on niin kuin, ja mä usein puhun niin kuin asiakkaiden kanssa niin kuin sisäisestä äänestä. Ja siis jos me saataisiin niin kuin sentti per excuse, mitä meidän sisäinen ääne antaa meille, jokainen meistä olisi niin kuin miljonääri nytten. Ja mä vaan nautin siitä omasta sisäisestä äänestä. Tiedätkö, mä näen itteeni puhuvan itselleni, niin kun mä menen aamulla kylmään suihkuun, I swear again, mulla on puhelin kädessä, kun mä ajotan niitä. Mulla on puhelin kädessä, vesi valuu, mä seison siellä vieressä, mä sanoin, ei tänään. Pitäis mennä vaan töihin, mulla on vähän kiire. Hyvä olla mukava ja lämmin on ihan hyvä sulle kai. Joo, ei edes tollaista, vaan semmosia, kaikki semmoisia oikeasti legit niinku excuses, että mitäs jos ei tehdä huomenna. Ja sit sä vaan seisot ja katot sitä niinku ittees, like a little girl, ei saa sanoa tollasta, like a little boy, tiedätkö, puhuvan niinku itselläsi, että niinku, että minkä takia sun ei kannattaisi tehdä sitä, niin alkuun mä nautin siitä, että mä pystyn vaan niinku seistä ja katsoa itseään niinku bitch about it, tiedätkö? Mutta nykyään siitä on tullut vaan semmoinen, että mä vaan niinku meen siihen, ja sitten se antaa mulle tehdä sikana energia, sitten mulla on semmoinen hengitysharjoituksia, mitä mä teen samaan aikaan. Oletko sä nähnyt Wim Hof? On. Sen hengitysharjoitukset, mikä hän tekee, niin mä oon testannut niitä, ainakin suihkussa, kun on 5-6 minuuttia aikaa, niin se hengitysharjoitukset samaan aikaan. Ja sitten sen jälkeen Tony Robbinsilla oli semmoinen priming-niminen niin kuin harjoitus, niin kuin semmoinen meditaatioharjoitus. Siinä on vähän liittyvä pieni fyysinen osa ja sitten niin kuin meditaatio-osa. Niin sitä joka aamu siinä
meditaatioaikana sä keräät niinku grateful moments sun niinku elämästä, sit sä niinku mietit, mitä sä haluat tulevaisuudesta, sit sä mietit kaikki niinku beautiful jutut sun elämästä, ja sitten se meditaatio niin joka aamu vähän sets the mood päivälle. Sitten sä tiedät niin the sense of purpose, tiedät sä, että mikä sun juttu on, minkä takia sä oot niin kuin, tavallaan you are given the next, that's a new chance herätä. Ja mun mielestä niin kuin, sen harjoituksen avulla mä nykyään herään aamulla ja mulla tuli semmoinen grateful olo heräämiseen. Että niin kuin tänään mä oon hereillä, tiedätkö? Siis mä tiedän, mä oon niin 30, semmoinen terve mies, mutta se, että niin, se oikeasti niin huominen ei ole taattu. Tiedätkö, ja pitäisi niinku just olla joka päivä niinku hyvä ihmisellä, pitäisi olla hyvä itsellemme, koska tiedätkö, jos lapsi vaikka yrittää kävellä ja se kaatuu, ei kukaan vanhempi tai ei kukaan niinku muu ihminen nauraa sille sä kaaduit, että tiedätkö, ajaa alas, vaan kannusteta lasta, hei, tiedätkö, hienoa, että nousit ylös ja kannustetaan, mutta sitten ihminen tekee itselleen niin sisäinen ääni, heti kun me epäonnistetaan vähänkin, alkaa niinku dumaa, sillä, että miksi sä teet tällä ja tiedätkö, olisi pitänyt tehdä paremmin. Mutta mitäs jos ei ole huomista? Ja sit sä oot niinku puhunut itsellesi niin rumasti esimerkiksi. Tai sä oot ollut niinku toiselle ihmiselle jotenkin ilkeä. Niin ehkä niinku se joka päivä is new chance mulle ja sit joka päivä pystyy tekemään askeleen kohti omaa suuruutta. Ehkä se on mulle semmoinen grateful moment joka päivä, että mulla on taas mahdollisuus tehdä jotain niinku siistiä. Ehkä noin 2 on semmoisia tärkeimmät niin aamurutiinit, mikä mulla on. Joo, toi kiitollisuus on niin tärkeä juttu. Mä itse kirjoitan mun päiväkirjaan niin kuin lista asioista, mistä mä oon kiitollinen. Ja tää on niin kuin, mä itse opin kirjasta Slight Edge. Se kertoo siitä, miten sä voit pikkuhiljaa muuttaa sun niin kuin ajatusmallia. Varmaan siinä tehdään NLPtä basically, koska sä joka päivä vähän niin kuin meet sitä niin kuin perus niin kuin ohjelmointia vastaan. Kyllä. Koska eka ajatus on yleensä, pitää mennä töihin ja vitsi, mä haluaisin vaan jäädä tonne. Mutta sitten kun sä kirjoitat ne niin ylös, että ei, mä oon tästä kiitollinen, että tää on hyvä, mulla on tämä ja tämä ja tämä. Sitten jotenkin tuntuu hyvältä ja aivot jotenkin niin kuin alkaa etsimään niitä hyviä. Just näin. Että toinen juttu, mitä mä kirjoitan myös päiväkirjaan, on niin kuin yksi hyvä asia, mikä tapahtui tänään. Yksi juttu, mikä oli hyvä, joka tänään tapahtui. Niin kuin yksityiskohtaisesti. Kyllä. Niin mä joka päivä niin kuin lähden etsiä sitä, että hei, missä se yksi hyvä juttu on, minkä mä voin nyt niin kuin tänään tavallaan tehdä. Mitä kirjoja sä suosittelisit vielä tänne 18-25-vuotiaalle, kun me puhuttiin tuosta aikaisemmin? Joo, toi onkin hyvä. Ehkä jopa financial puolella ja semmoisella ylipäätään niin kuin ajattelupuolelle mahdollisuuksien niin kuin ajattelun mahdollisuuksiksi, mitä kaikki meillä on mahdollista. Mä ehkä suosittelisin, ootas mä mietin, niitä on muutamia kirjoja. Jotka sua on auttanut tosi hyvin, niin kuin, muuttanut paljon asioita sun elämässä. No, yksi ensimmäisistä olisi varmaan tuo Rich Dad Poor Dad, koska mun mielestä se siellä hienosti kertoo, niin kuin mä en tiedä, ootko lukenut sen, mutta että se puhuu omasta isästä ja kaverin isästä ja niiden molempien niin kuin, ajatusmaailmasta. Ja miten niin kuin tämä Robert Kiyosaki, se itse valitsi, kumman polun se ottaa, tiedätkö? Koska useinhan me valitaan joku polku, mikä on niin kuin meillä läheisin. Eli niin kuin meidän vanhempien vaikka sana on se nähty. Niin, tiedätkö, the rule. Mutta siinä se ehkä valitsee sen kaverin isän niin kuin polun. Että there's a choice to make, tiedätkö? Ja ehkä niin kuin, kun mä luin sitä, ei edes niin kuin financial puolesta, mutta niin kuin mä ehkä ymmärsin, että meillä on vaihtoehto valita, miten me käyttäydytään, miten me reagoidaan asioihin ja miten me ylipäätään nähdään maailma, koska se esimerkki voi olla, ei ihan sun lähipiiristä, vaan se esimerkki voi olla niin kuin joku, ketä sä et tunne, sä seuraat niin kuin podcastissa tai somessa, että se antaa mahdollisuukset sulle. Ja se oli hyvä kirja. Siitä. Rich Dad Poor Dad. Kyllä. Ja se on hyvä, mäkin olen lukenut sen. Se on niin kuin hyvä kirja. Mulla tuli kunnon blackout hetki. Sitten ehkä Thinking Fast and Slow, se on myös hyvä. Niin kuin siinä vähän kerrotaan niin kuin meidän ajatusmaailmassa, miten me tosi nopeasti tehdään päätöksiä, ja onko se hyvä asia vai huono asia. Niin ehkä sekin oli semmoinen, mikä jätti niin kuin impactin itselleni. Ja ehkä eniten mä oon seurannut niin kuin toi Tony Robbinsin kirjoja, niin mä en nyt lähde kaikkia niin kuin luettele, mutta hänen kirjat on, niin kuin, sieltä saa tosi paljon semmoisia elämän niin kuin experiences, ja kun se puhuu esimerkiksi noissa äänikirjoissa, niin
niinku, sä tunnet, että se puhuu just sulle, ja se sille kielellä, että hän ymmärtää sua. Ne ehkä Tony Robbinsin kirjoja suosittelisin kanssa. Äänikirjat varsin, kun se on se voimakas ääni, miten se puhuu Audiblessa. Mä oon kuullut sen Unleashing the Power Within. Joo. Tai mä siis luin sen aika iso kirja, mutta tosi hyviä niin kuin juttuja. Siellä oli niin kuin tarinoita ja hyötyjä, mitä sieltä niin kuin sai. Ehkä vielä tälleen, niin kuin, yleensä mä kysyn tämän niin kuin jokaiselta vieraalta, joka tulee tänne. Ihan ennen sitä mä vaan kysyn, että onko jotain, mitä mä en ole kysynyt sulta vielä, joku aihealue. Jos sä olisit halunnut, että mä kysyn sulta, mitä mä unohdin. Sä haluat jakaa katsojille. No ehkä ei se, mitä sä niin sun kannattaisi kysyä tai jotain, mutta ehkä niin kuin, mistä mä haluaisin enemmän puhua on se, tai niin kertoa, että ei välttämättä jokaisen ihmisen elämässä on sellainen hahmo, joka kannustaa, joka niin kuin rohkaistaa meitä tekemään better tai push us kohti meidän omaa suuruutta. Ja jos on semmoinen tilanne, että niitä ihmisiä ei ole, niin hyvin usein tapahtuu silleen, että me aletaan puhua itsellemme vähän samaa tyyliä, mitä niin kuin ulkopuoliset ihmiset puhuu, että me vähän niin kuin ajataan alas itteemme omaa niin kuin drivea, tiedätkö? Ehkä niin kuin mistä mä haluaisin puhua, että me voidaan olla niin kuin oma motivaattori. Että meidän sisäinen ääni voi olla se kaveri, se hahmo meidän elämässä, joka pushes us forward, tiedätkö? Ehkä noin muutosvalmennukset ja NLP-tekniikat, mitä kaikkea mä käytän, on just sen takia, että ihmisellä olisi niin kuin ihan sormia näpsäyttämään semmoinen niin kuin hahmo, joka kannustaa, joka näyttää sulla sen, että hey, I'm there with you. Tiedätkö, usein niin kuin näkee sut just näin ja tuntee sua. Tiedätkö, että jos teet jotain oikein tai väärin, se ei niin kuin dumaa sua, vaan se on silleen, että hei, me opittiin tästä, me voidaan toimia paremmin ensi kertaa. Tiedätkö, esimerkiksi tosi usein käytetään semmoisia termejä, niin kuin varsinkin tuosta salikulttuurissa, että you against you, tiedätkö, over, like win yourself, ja tiedätkö, sä oot kilpailet itseäsi kanssa. Mä ehkä enemmän näen sen semmosena, että sun sisäinen niin kuin, hahmo, se on semmoinen niin kuin, ojentava käsi sulle, tiedätkö, jos sä teet niin kuin, mikä tahansa, oot sä avannossa vaikka, ja sit sä meet siihen saatanan kylmä, tiedätkö, se sun sisäinen ääni on se ojentava käsi, hei, kyllä me pystytään olla, henkitä rauhassa, you can do it. Jos oot salilla, sulla tiedät se repsit kesken, sä et jaksaa, se taas niin ojentaa kädet, se tsemppaa se, kyllä sä voit tehdä sitä. You don't compete against him. Tiedätkö, että se on sun mentori, sä voit olla itse oma mentori. Tiedätkö, jos sun pitäisi soittaa johonkin vaikka järjestää itsellesi haastattelun tai jotain myyntihomma, niin jos ei kukaan niin vieressä sanomassa, että hey, you're gonna be all right, mutta sun itse sisäinen ääni. Ehkä se on mulla se tärkeä, että meidän oma sisäinen ääni olisi meidän puolella aina. Ja tiedät, että jos sulla ei sitä kaveria tai sisko, broidi, ei ole ketään niin fyysisesti sun vieressä, mutta sinä oot siellä sua varten. Oot oma kaveris, just näin. Periaatteessa. Kyllä, just näin. Et kun katot peiliin, sä katot oikeasti siihen, että I got you, tiedätkö, ja sen takia niin peilistä niin omaa niin sielun katsominen, mä koen sen niin tosi tärkeäksi asiaksi. Ehkä se on se aihe, niin kuin, mistä mä nautin, koska se, mikä tapahtunut menneisyydessä, se on, niin kuin, kun mä sanon tools, ja se on niin kuin, asiat, mistä me voidaan oppia, ja kaikki, mitä me halutaan saavuttaa, meidän oma sisäinen ääni voi niin kuin, auttaa meitä saavuttaa niitä juttuja. Ehkä se on semmoinen aihe. Tosi resonoivaa itselleni ainakin toi, niin kuin, jos on joku ihminen, jolla on sellainen mentorihahmo elämässä, niin kuin, tiedätkö, niin kuin joku hyvä, niin kuin tosi hyvä iskeä, tai joku henkilö, joka näkee sen. Niin kuin mä näen, mitä sä oot tekemässä, ja mä haluan antaa vinkkiä tuohon. Toi on niin kallisarvoisen tärkeää, että se on. Kyllä. Sitten toi, mitä sä sanoit, että kääntää se oma niin kuin, sisäinen puhe sun kaveriksi, toikin on niin törkeän tärkeä juttu oikeasti. Siihen, että sä niin kuin nautit elämästä. Kyllä. Koska meillä on se bias, mennään siihen negatiiviseen ajatteluun, ja helposti menee siihen, että sä oot huono. Ja yksin mä kuulin joku sanoa, että sun pitää puhua itsellesi, miten sä puhuisit jollekin tosi tärkeälle ihmiselle sulle. Oh yes, absolutely. Aika usein porukka sanoo kaverille, ei unohda toi tyttö, sä pääset siitä yli, sä oot tosi siisti tyyppi. Niin. Se tyyppi itse on sillä mä en tule löytää ketään parempaa, ja tää oli paras. Kyllä. Mitä muut näkee sussa sen, niin sen sun kauneuden, mitä ehkä itse sä et näe sillä. Mennään siihen kysymykseen, se minkä mä kysyn kaikilta vierailta, standardikysymys.
jos sulla on sun edessä 10 vuotta nuorempi versio itsestäsi, ja sulla on oikeasti, sä voit vaikuttaa siihen. Miten sanoisit sille? Tämä on aika semmoinen, tuli kunnon kylmät väreet. Että se on ehkä nyt, niin, koska mä aloitin nämä valmennushommia oikeasti, ajatuksessa oli tosi kauan sitten. Okay. Ja silloin oli just niin kuin negatiiviset sisään niin kuin, tiedätkö, puheet, ja silloin ehkä oli keskittynyt enemmän semmoiseen, niin kuin, nyt tässä tehdään duuni, raha, treeni. Ehkä niin kuin silloin mä olisin antanut itselleni just on niin kuin näyttänyt, että siihen on niin kuin enemmän sisältöä suhun kuin, rahan tekeminen ja treenaaminen, että se just auttaa. Mä saan oikeasti, kun mä teen valmennuksia, mä saan semmoista kunnon goosebumps, tiedät, kun mä tunnen, että jengi nauttii siitä. Mä tunnen, että siinä on oikeasti iso arvo, toinen ihminen saa siitä. Että se on semmoinen asia, mikä kaiken arvoinen mulle. Ehkä mä silloin sanoisin, että follow the passion, tiedät, mistä sä oot. Ja oikeasti nauti epäonnistumisista. Tiedät, että sä nauti siitä, to get rejected. Mä aina tykännyt siitä tavallaan, koska kun mä saan joku ei-vastaus nuorempana, mä olin aika boosted. Mä sanoin, okei, you think, että mä en tuu tekemään sitä, mutta mä tuun näyttää sulle. Se on vähän motivaation lähde vähän. Kyllä, mutta mä ehkä sanoisin vielä 20, koska silloin alkoi vähän häipyä se meininki. Mä sanoisin silloin, että alkaa nauti siitä, koska jokaisen sanotaan 10-50 ei-vastauksen jälkeen on joku joo-vastaus. Ja se on sen arvoinen. Numbers game. Joo, että keep pushing, tiedät, että se olisi ehkä se 10-vuotiaalla sanoisin, että jos sulla on jotain mielessä, mitä sä haluat saavuttaa, vaikka kuinka paljon saat ei-vastauksia, vai kuinka paljon sä saat rejection, tiedät, change the game ja jatkaa samaan suuntaan ehkä. Se olisi varmaan se. Tosi hyvä vinkkejä hänelle, mutta onneksi sä nyt oot ainakin tekemässä niin täysillä. Ja miten nuoresta asti sulla on ollut tämä idea, että sä haluat auttaa ihmisiä ja auttaa heitä näkemään heidän omat suuruuden ja heidän omat taidot ja vahvuudet? No ehkä se hyvin nuorena mulla oli jo semmoinen hahmona, mä olin semmoinen, että mä tykkäsin auttaa, mutta ehkä just 20 paikkeilla, kun alkoin vähän onnistumaan asioissa. Kyllä. Ehkä tuli enemmän semmoinen fiilis, että hei, mulla olisi myös tarjottava, että mä voisin tukea vähän paremmin ihmisiä. Että se oli se kohta, mutta musta tuntuu, että silloin tapahtui myös life happen, tiedätkö? Ja sitten joksikin aika se unohtui, se passion. Niin, mutta kyllä mä aina nuorena tykkäsin ajatella silleen, että tiedätkö, kun koulussa on kiusaajia, sitten kiusattuja, sitten mä aina tykkäsin olla se kaveri, joka saa dunkku, mutta puolustaa niitä kiusattuja. Se oli mun juttu, että ei aina onnistunut siinä puolustaa, mutta se oli mun juttu, koska se, kuten mä sanoin, Syltti, kun oli semmoinen isähahmo mulle, mä aina ajattelin, että mitä Sylvester Stallone tekisi tässä tilanteessa, tiedätkö, että se oli justice-meininki. Mutta se oli nuoresta asti, mutta ehkä 20-vuotiaana tuli se, että mä oikeastaan haluan tehdä impact ihmisiin. Ja eikö se tule myös aika empatiasta? Kyllä. Sä haluat, että se toinen on voi hyvin. Joo. Mä itse myös huomaan vähän samanlaisia piirteitä, ehkä sen takia mä teen myös podcastia. Mä huomaan vähän samanlaisia, että se auttamisen fiilis, kun joku laittaa vaikka viestin, että tää oli niin hyvä ja mun mielestä tää oli niin kiva ja jakso tai tää vinkki oli hyvä. Sitten tulee tosi hyvä fiilis, että muita ihmisiä pystyy auttamaan. Koska se on mahdollista tämän heille näkemään. Jep. Järjestää tämän podcastin ja tästä se keskustelussa ihmiset oppii ja ne saa oikeasti se beauty of subconscious on siinä, että me voidaan saada semmoisen vinkin jostain elokuvasta, podcastista, jostain joku spreijannut seinää jossain Espanjan kadulla, jotain quotein, tiedätkö? Se on joku vinkki. Joku vinkki, tiedätkö? Joku sä vaan kuulet metrossa, joku 2 henkilöä puhuu keskenään. Siinä on joku vinkki, niin subconscious on semmoinen, että se saa sieltä jotain, sitten se muhistelee taustalla, sitten se on, oh shit, tämä on muuttanut mun elämän. Ja tämmöiset podcastit, missä on eri aiheista puhutaan ja syvennytään aiheisiin, niin siellä voi olla aika kullanarvoisia vinkkejä ihmiselle, joka just tarvii sitä, tiedätkö, ehkä just se kipukohta on just sillä rajalla, että tämä nyt kaataa lasin ja sitten se näkee, että okei, I'm gonna change something. Kyllä. Tämä on tosi valuable mun mielestä. Ja kaikilla on eri kipuraja. Että se varmaan riippuu siitä, miten näkee itsensä, mä veikkaisin. Joo. Koska joku voi olla vaikka tosi lihava ja tosi epäterve ja se ei ole onnellinen, mutta sitten sillä ei ole kipuraja, koska se, mitä se odottaa itseltään, on varmaan vaan, että mä haluan olla hyvä tuossa pelissä. Sillä ei ole kipuraja.
Mutta jos sä olet vähänkin mun mielestä niin kuin ainakin oma henkilökohtainen, kun mä alan laittamaan tavoitteita, niin se oikeasti fyysisesti sattuu, kun mä teen jotain, joka on sitä vastainen. Se tuntuu niin oikeasti, jos mun tavoitteena on laihtua tai saada enemmän lihasta tai olla jotenkin sosiaalisempi. Jos mä jään vaan kotiin ja mä en tee sitä juttua, mun oikeasti niin se sattuu. Mä en nuku hyvin. Eli se kipuraja voi varmaan itse asettaa. Että jollain se on korkeammalla, jollain se on alempana. Kyllä. Ja sitten siinä mä ehkä niinku ajattelen silleen, että kun meillä on jotain asiaa, mitä me tykätään tehdä, esimerkiksi sulla on joku goal, ja sitten sä ajattelet joka päivä, että mä teen mun tavoitteen eteen joka päivä duuni, ja sitten joku päivä jää tekemättä, sitten me ollaan niinku beating ourselves about it, tiedätkö? Että niinku, miksi sä et ole tehnyt, tiedätkö? Miksi sä et ole tehnyt sun tavoitteen eteen tänään mitään, tai sä epäonnistuit. Esimerkiksi joku on dietillä, ja sitten se vaan käy syömässä pizzaa, tiedätkö? Sitten on se fuck, tiedätkö? Mä tuhosin mun dietin. Mutta jos sä mietit esimerkiksi ihminen, kun ottaa niinku vitamiineja, sä otat joka päivä, koko vuoden, 365 päivää, joka päivä. Sitten yhtenä päivänä sulla jää ottamatta, mutta sä sillä fuck, että mä huomenna jatkan sitä. Niin vuoden päästä se 1 kerta, 2 kerta, 10 kertaa, mitä sä jätit ottamatta, it doesn't matter, koska sä oot kaikkina muina päivinä ottanut, sä oot kaikkina muina päivinä invested in yourself. Mutta jos me jäädään niinku tarttumaan siihen päiviin, mitä me ei olla niin kuin tehnyt asian eteen mitään, ja se vaikuttaa meidän seuraavaan päivään, ja seuraavaan päivään, ja seuraavaan päivään, sitten se on niin se huono puoli. Et jos joskus epäonnistutaan on our way, meidän suuruutta kohti, sitten se sisään ääni pitäisi sanoa, että hei, everything is fine, tiedät, että se huomenna jatkuu eteenpäin. Sulla on hyvä striiki, kaikki hyvin. Joo, että niin se 1-2 kertaa, whatever, se ei pitäisi vaikuttaa, ja siinä tulee se vahva sisäinen niin kuin mentality, sisäinen se kaveri, mistä puhuttiin, mikä niin tsemppaa, että okei, fuck it, huomenna jatketaan. Ja jos sä mietit vaikka taas palataan tuon vitamiinia ottaa, taas on ihmisiä, joka haluaa tehdä jotain, haluaa terveempää, mutta ottaa sitä vitamiinia 3 kertaa vuodessa, niin se vaikutus on tosi paljon pienempi, kuin jos olet ottanut joka päivä ja jättänyt 10 kertaa ottamatta. Totta kai. Tai sitten niin, että sä et voi ottaa sitä vitamiiniannosta kerran vuodessa sen suuren määrän kerralla. Joo. Se on se consistency. Samoin kuin joku hampaiden harjaus. Me harjataan joka päivä, mutta pari minuuttia. Joo. Et se ei auta, että vuoden lopussa 2 tuntia. Doesn't help, vaan joka päivä on se tosi tärkeä. On Musse, mistä ihmiset voi löytää sut? Miten ihmiset voi olla suhun yhteydessä? Miten ne voi tulla sun seminaariin? Anna niille nopea niin kuin recap. Mistä kaikkialta sut löytää? Ja... Awesome. Eli mä löydän Instagramista ihan Musse Mammadov, myös nettisivut, tosi original nettisivut, mussemammadov.com. Okay. Sieltä löytyy sähköposti, mikä on info@mussemammadov.com, ja siellä löytyy puhelinnumero, ja myös vielä kerran, että toi 25. päivä meillä on seminaari, niin siihen ilmoittauduminen auki, niin lämpimästi tervetulleet kaikki, ja niin sosiaalisesta mediasta Musse Mammadov, siellä löytyy. No niin, ja tuohon seminaariin voi ilmoittautua myöskin, niin jos on viime Matti myöhässä tai jotain, niin jopa samana päivänä ehkä. Ja tulla paikan päälle. Jopa samana päivänä. Okay. Viimeksi ilmoittautuneet, oliko 11 illalla edellisiltana, niin oli ilmoittautuneita, että pääsee kyllä mukaan. All right. Musse Mammadov, kiitos paljon, kun pääsit tänne podcastiin. Todellakin. Oli tosi hyvä ja hyödyllinen.